Orava ja näre. Korkealla, korkealla kuusenlatvassa oli vanha harakan pesä. Sen entinen omistaja, pitkäpyrstöinen harakka, oli lentänyt tipotiehensä, minne liekkadonnut, mutta eräänä päivänä muutti pesään uusia asukkaita. Heitä oli vain kaksi. Orava mies ja hänen iloinen, kirkassilmäinen eukkonsa. He olivat onnelliset keskenään ja rakastivat toisiaan sydämen pohjasta. Sen tiesi jänis kertoa, ja siihen saa luottaa. Onhan Jussilla niin suuret silmät ja pitkät korvat, että hän saattaa tietää kaikki metsän tapahtumat. Miksi ei siis tätäkin tietäisi? Ilkeät kielet tosin väittävät sen loikkailevan metsiä ja kankaita pitkin valheellisia juoruja kuljettamassa. Mutta se on minun luullakseni panettelua. No niin, pikku orava pariskunta istui pesässään käpyjä nakertaen. Ja kuinka olikaan, muutamana aamuna kuului kuusen oksilta hienoa vikinää. Voi minun päiviäni! Siinä makasi kolme pientä alastonta ja sokeaa poikasta. Ja isä orava suuteli iloissaan äiti oravaa tuntokarvoille. Kiitos eukkoseni, sanoi hän. Ja sitten annettiin poikasille nimet. Kurre, Karre ja Kirre. Eikö se kuulunut komealta? Pesässä oli kaksi ikkunaa. Toisen oli äiti orava tukkinut. Ettei tuuli puhalla sisään ja pienokaiset vilustu, sanoi hän ukolleen. Ja tämä nyökäytti päätään suostumukseksi. Sinä olet aina niin viisas ja varovainen, sanoi hän. Sellaista kelpo eukkoa ei ole kellään oravalla koko metsässä. Mutta toisen ikkunareijän äiti jätti tukkimatta. Ja siitä tirkistelivät pikkuoravat ulos maailmaan, niin pian kuin ne saivat silmät. Suuren kuusen vieressä, missä oravan pesä oli, kasvoi nuori näre. Se oli niin hiljainen ja totinen. Kiltimpää lasta ei kukaan voi itselleen toivoa. Siivosti se seisoi paikoillaan äitinsä turvissa. Silloin tällöin vain latvaansa taivutti ja oksiaan liikutti. Se katseli ylös oravan pesää kohti. Sieltä kurkisti pari vilkasta silmää ja pieni pörhöinen pää nyökäytti iloisesti näreelle. Se oli Kirre, nuorin poikanen, vallattomin ja vikkelin. Vähän väliä se oli keikahtaa nurin niskoin pesästä, eikä kukaan usko, kuinka monta kujetta ja kepposta se keksi. Isä orava torui alin omaa, ja äiti oli tuhannessa tuskassa. Mutta kaunein hän poikasistamme kuitenkin on, kuiskasi äiti ukolleen. Katsoppa kuinka notkea ja solakka hänen ruumiinsa on. Entä korvat, noin sieviä tupsuja olen harvoin nähnyt. Ne ovat perintöä isoäiti vainaaltani. Hän oli kauneimpia oravia näillä tienoin. Sen kyllä uskon, vakuutti ukko, ja sinä tulet myös sukuun. Ei närekkään ollut nähnyt koskaan sievempää oravaa kuin Kirre oli. Ja mitä tahansa tämä teki, oli se aina näreen mielestä sukkelaa ja hauskaa. Ei se edes suuttunut, kun vallaton oravan poikanen viskeli käpyjä sen oksille,
hymyili vain. Kun Kirre kasvoi ja pääsi pesästä liikkumaan, ojensi Näre käsivartensa sitä kohti ja kuiskasi ujosti. Tule tänne minun luokseni, Kirre. Täällä saat hyppiä. Ja Kirre hyppäsi päistikkaa Näreen syliin, eikä Näre sitä neuloillaan pistänyt niin kuin se muille teki. Voi voi, kuinka hauska se kesä oli. Oravalla ja Näreellä oli tuhannet leikit keskenään. Ylt ympäri humisi metsä, linnut visersivät ja tuuli suhisi. Kirre keikkui Näreen oksilla ja heitteli käpyjä ohiloikkaavan jänön päälle tai voimisteli runkoa pitkin. Näre seisoi hiljaa, se oli niin onnellinen. Mutta elämässä on aina niin, että kun se on iloisimmillaan, tulee suru, ja näin kävi nytkin. Eräänä päivänä juoksi Kirre syvälle metsään, eikä palannut enää. Orava ukko eukkoineen etsi viidakot ja pensaat läpi ja kiipeili kaikissa puissa. Kurre ja Karre huhuilivat ja parkuivat. Ei mistään apua. Kirre oli kadonnut, siitä ei päässyt mihinkään. Näre seisoi ääneti paikallaan. Sekin olisi tahtonut juosta ystäväänsä hakemaan, mutta ei voinut. Se tiesi, että hyvin kasvatetun Näreen tulee pysyä alallaan. Niin olivat kaikki Näreet jo vuosituhansia tehneet ja tekevät vastakin. Siksipä seisoi pikku Närekin liikahtamatta, vaikka sen sydäntä kirveli. Ehkä Kirre vielä osuu takaisin, mietti se itseään lohduttaen. Mutta oravaukko pudisti päätään. Metsämies on ampunut Kirremme, virkkoi hän. Tämä tapahtui syyskesästä, jolloin puolukat punaisina mättäiden välissä hohtavat. Metsän eläimille tuli kiire. Muuttolinnut valmistautuivat matkaan. Tuuli ravisteli puitten oksia, ja useimmat eläimet alkoivat ajatella talvivaatteitaan. Oravat kokoilivat suuria käpykasoja ruoka-aittaansa talven varaksi. Ei kukaan ennättänyt muistella kadonnutta Kirreä. Näre ainoastaan ikävöitsi ja suri. Se oli mielestään niin yksin, mutta kun se kertoi ikävästään toisille puille, nauroivat ne. Ja siitä päivin ei Näre kenellekään Kirrestä puhunut. Tulipa vähitellen valkoinen talvi. Maa peittyi lumeen, lehtipuut värisivät vilusta ja oravat vetivät harmaat talviturkit ylleen. Muutamana aamuna astui metsään kaksi miestä kirvesolallaan. He kaasivat useita kuusia ja äkkäsivät Näreenkin. Kas siinä on muhkea joulupuu, sanoivat he, ja hakkasivat kirveellä tyven poikki. Näre pantiin toisten joukkoon rekeen ja kuljetettiin kaupunkiin myytäväksi. Se oli niin murheissaan. Nyt en enää koskaan saa nähdä Kirreä, mietti se. Se näet yhä salaa toivoi, että Kirre vielä palaa takaisin kotipaikalleen. Ja se tarttui oksillaan kovasti kiinni äitiinsä, isoon kuuseen, jonka latvassa oravan pesä oli. Älä anna heidän viedä minua, pyysi se. Mutta äiti kuusi ei voinut sitä auttaa. Näreen oksat olivat liian hennot. Muutamat taittuivat ja putosivat lumelle,
Näre itse matkusti eteenpäin aina kaupungin torille. Sieltä se ostettiin ja vietiin pimeänä talviaamuna suureen rakennukseen. Se oli aivan pyörryksissä. Muuten kai se olisi ihmetellyt kaikkea sitä kiirettä ja vilinää kaduilla. Nyt se vain itseksensä ikävöi ja tuumaili. Koko päivän sai Närin nyt seisoa salissa yksinänsä. Mutta iltahämärässä tulivat lasten vanhemmat ja isosisar sitä koristamaan. Sen oksille ripustettiin omenia ja kullatuita pähkinöitä, paperilippuja ja monivärisiä ruusuja, kultanauhoja, karamelleja ja kynttilöitä. Ihan latvaan kiinnitettiin kirkas kultatähti. Se on Betlehemin tähti, selitti isosisar lapsille, ja nämä seisoivat kädet ristissä. He olivat niin ihastuksissaan, etteivät kyenneet puhumaankaan. Mutta kun jouluukko astui sisään ja toi jokaiselle lahjan, mille hevosen, mille laivan, mille taas kauniin nuken, silloin remahti ilo ilmoille, ja lapset tanssivat joulupuun ympärillä iloisia joululauluja laulaen. Mutta Näre oli yhä kuin unessa. Se arasteli valoa ja lasten melua. Jospa olisin kotona, huokasi se salaa. Tuokaamme oravakin joulupuuta katsomaan, huusivat lapset. Ja yksi pojista juoksi noutamaan häkin. Siinä istui kirkassilmäinen orava takajaloillaan, korppu etukäpälissään. Se tirkisti joulukuuseen ja tämä tirkisti takaisin. Hyvänen aika, kuinka sitä vavistutti, mutta se oli vain iloa. Kirrehän se oli, kirre itse ihkasen elävänä. Näreen tuli äkkiä niin hyvä ja lämmin olla. Se ei uskaltanut liikahtaa. Olivathan kaikki oksat täpösen täynnä namuja ja koruja. Mutta se katseli lakkaamatta oravaa ja ihmetteli, ettei tämä sitä heti tuntenut. Kirre veti sieraimiinsa kuusen hajua. Sitä se ei ollut haistanut siitä päivin, kun se metsästä vietiin. Ah, kuinka ihanalta se tuntui. Kaikki vanhat asiat johtuivat Kirren mieleen. Koti korkealla kuusen latvassa. Isä ja äiti, Kurre ja Karre, vieläpä pieni totinen Närekin ison kuusen vieressä. Ja mitä kauemmin se joulupuuta katseli, sitä tutummalta se alkoi näyttää. Jopa jotakin. Kirrekin tunsi Näreen. Hei, kuinka iloiseksi se tuli. Se heitteli kuperkeikkaa häkissään, istahti hännälleen ja kumarsi korvat pystyssä aivan kuin ennen kotona Näreen oksilla leikkiessään. Ja tästä Näre arvasi, että orava oli sen tuntenut. Joulupuun ympärillä leikittelivät vielä lapset lahjoillaan. Kynttilät loistivat kirkkaasti ja joulupuuro höyrysi pöydällä. Mutta oravasta ja Näreestä tuntui, kuin he taas olisivat olleet kotona salossa, missä pupujussit loikkivat kantojen yli ja suuret puut tuulessa humisivat. Ne nyökäyttivät päätä toisilleen, tai oikeammin orava nyökäytti, sillä Näre ei uskaltanut liikahtaa. Omalla metsäkielellään ne puhelivat hiljaa keskenään, niin hiljaa, etteivät ihmiset lainkaan kuulleet, vaikka siinä ihan lähellä hyörivät.
Kuinka sinä jouduit tänne? Kysyi Näre. Ah niin, se on surullinen juttu, huokasi orava. Muistathan, että poikasena aina olin raju ja vallaton. Muistan toki, vastasi Näre. Äitisi valitti usein sinusta yksin olevan enemmän vaivaa kuin muista pojista yhteensä. Niinpä niin, eräänä päivänä ei minua kotimetsä enää tyydyttänyt. Hyppelin puusta puuhun, kannolta kannolle ja jouduin yhä kauemmas kotoa. Äkkiä näin oksalla istuessani puun juurella ahnaasti kiiluvat silmät. Arvasin paikalla, että eläin, joka siellä minua vaani, oli verenhimoinen näätä. Äitini oli usein tästä pedosta meitä varoittanut. Tiesin sen ihmistäkin julmemmaksi. Sydän kurkussa loikkasin toiseen puuhun, mutta näätä oli sukkela kiipeämään ja ajoi minua takaa. Karmiipa selkääni vieläkin sitä menoa muistaessani. Näin tulimme minä edellä, näätä yhä jäljessä, joen reunalle. Hyppäsin pieneen raitaan, joka rannalla oksiaan levitti. Näätä karkasi jäljestä, puu horjahti ja pulskis. Päistikkaa molskahdin veteen. Mutta sepä olikin onneni. Siinä uiskenteli laudanpätkä ihan ohitseni. Kiipesin sille istumaan ja purjehdin ylpeästi pitäen hännälläni perää näädän ohitse. Sinne se ahmatti jäi rannalle nolona istumaan, mutta minä purjehdin yhä eteenpäin. Olisin kai laivallani joutunut maailman loppuun, elleivät tämän talon pojat olisi alustani nähneet. He soutivat veneellä luokseni, ottivat minut kiinni ja veivät kotiinsa, ja tässä nyt olen. Tähän Kirre lopetti ja veti syvään henkeään. Se oli yhtä mittaa puhunut ja sellainen rasittaa kurkkua. Kerropa sinä nyt puolestasi uutisia, sanoi se Näreelle. Ja Näre alkoi jutella. Vanhin sisaresi Kurre on mennyt naimisiin. Kaikki lähiseudun oravat olivat häissä. Ne olivat komeat kemut. Minä kurkistin pesään. Parempia kekkereitä en ole nähnyt. Sitten muutti Kurreukkoineen ihka uuteen pesään läheiseen männikköön. Se kuuluu olevan erinomainen käpypaikka. Äiti orava on tyytyväinen naimiskauppaan. Sepä hauskaa, virkkoi Kirre. Kerrohan vielä. Ja Näre kertoi, millaista metsässä on talvella, kun lumi peittää maan ja lehtipuut ovat alastomat. Jutteli, kuinka ikävä oli jättää muuttolinnuille hyvästi. Ne olivat itsekin suruissaan vieraille maille lähtiessään. Ja Kirre kuunteli korvat pystyssä. Se oli niin sanomattoman iloinen. Vähän väliä se veti kuusen hajua nenäänsä. Tulipa yö. Kynttilät sammuivat toinen toisensa jälkeen. Lapset tulivat uneliaiksi ja äiti vei heidät nukkumaan. Huoneessa oli nyt aivan pimeä. Kuusi seistä törrötti koruineen. Silloin työnsi vikkelä orava varovasti häkin oven auki. Se oli tavallisesti visusti suljettu. Mutta joulukiireessä ja riemussa se oli jäänyt raolleen. Näppärästi Kirre hyppäsi lattialle ja kiipesi Näreen oksalle. Siinä se istui nyt aivan kuin ennen metsässä. Teki vanhoja kepposiaan ja voimisteli häntä pystyssä. Sitten täytyi Näreen taas kertoa metsästä. Se oli niin huvittavaa oravan mielestä. Viimein rupesi Kirreä nukuttamaan.
Se painoi pikkupäänsä näreen runkoa vasten, pani etukäpälänsä ristiin ja nukkui makeasti viheriäisellä lehvällä. Sillä oli ollut hauska jouluaatto, yhtä hauska kuin lapsilla, vaikkei jouluukko sille tuonutkaan lahjoja. Nyt se unissaan hyppeli humisevassa metsässä Kurren ja Karren kanssa kilpaa. Mutta näre valvoi. Se katseli oksallaan nukkuvaa pikkuoravaa ja muisteli metsää. Ikkunasta tirkisti kuuukko sisään. Se hymyili lempeästi. Terveisiä Salolta, se kuiskasi. Sielläkin on joulu. Näre hymyili samoin kuuukolle. Se oli niin onnellinen. Olihan se löytänyt kadonneen ystävänsä. Parempaa se ei pyytänyt. Nyökäytti iloisesti näreelle.